Se ei ole mitään hämytiedettä, vaan ulkopolitiikka on asiakokonaisuuksien hoitamista, selvittämistä kansainvälisellä tasolla. Sitähän se on. Ja se asiakokonaisuus, niin kuin hyvin nähty on, joka hallitsee koko tätä kansainvälistä politiikan kenttää nyt ja varmasti pitkäksi aikaa eteenpäin. Se liittyy talouteen, se liittyy rahapolitiikkaan, se liittyy myöskin valtapolitiikkaan siinä mielessä, että valitettavasti yhä enemmän on totta se, että raha puhuu maailmalla. Se, jolla sitä on, tahtoo sanoa tänä päivänä Kiina ja kumppanit, pystyvät kyllä painamaan peukaloa vähän muissakin asioissa. Suomen tasavallan presidentin on tärkeää nähdä se, mitä maailmalla tapahtuu. Pitää ikään kuin tuntosarvia ulkona, jotta löytyy se suomalainen polku, jota pitkin meidän turvallinen, hyvä tulevaisuutemme on varmistettu. Tämä on presidentin tehtävä, nähdä mahdollisimman paljon eteenpäin, löytää ja johtaa Suomea sille tielle, joka hyvä on. Tämä kuulostaa ehkä vähän dramaattiselta, en ollenkaan tarkoita väittää, että tällä hetkellä meillä olisi millään tavalla tarvetta tarkentaa meidän ulkopoliittista linjaamme. Ei todellakaan, mutta niin kuin nähdään, maailma on hirvittävän muuttuvainen ja siinä suhteessa on oltava koko ajan tasalla. Minä uskon, että kykenen siihen tehtävään. Minulla on varsin laaja kokemus, laaja-alainen kansainvälinen kokemus mitä erilaisimmista asiakokonaisuuksista ja erityisesti sieltä talouden puolelta. Me olemme todellakin nähneet aika paljon tätä läntisen maailman, sanoisiko surkeutta Yhdysvalloista aina Kreikkaan asti. Siinä on taustana minusta hyvin yksinkertainen juttu, hyvin inhimillinenkin juttu, hyvin ikävä inhimillinenkin juttu, nimittäin semmoinen sana kuin ahneus. Koko viime vuosikymmenen läntinen maailma eli vähän jalat irti maasta, irti arkitodellisuudesta ja luotiin sitä kuplaa, jota valitettavasti nyt sitten joudutaan maksamaan, erityisesti Etelä-Euroopassa, mutta kyllä se meitäkin koskettaa. Se on ollut tällainen systemaattinen asenteiden ja arvojen virhe. Ja läntinen maailma saa siinä herätyksen kyllä. Herää, uskon näin ja ottaa opikseen. Onneksi meillä Suomessa, onneksi tavallaan, tuo 90-luvun lamakokemus oli jättänyt jonkunlaisen muistipaikan. Eli tiettyä varovaisuutta suomalaisten käyttäytymisessä aina suomalaisia pankkeja myöden on ollut, ja se on tietysti hyvä asia, koska me emme ole siinä umpisuossa. Mutta valitettavasti, niin kuin pääministerikin on todennut, Suomessakin on lopetettava velaksi eläminen. Sitä ei kovin pitkään enää voida jatkaa, ja tässä suhteessa varmasti kevät tuo tullessaan sitten vähän niitä ikävämpiäkin ratkaisuja. Ne eivät presidentille kuulu, mutta minusta meidän kannattaa pohtia vähän etukäteen sitä, että millä tavalla Suomi ja suomalaiset kestävät sen tilanteen. Koska minun mielestäni kaikkein tärkein asia Suomessa on se, että me osaamme pysyä yhdessä, erityisesti tiukkana aikana. Ja silloin tällainen yhteiskunnallinen eheys on äärettömän tärkeä asia. Silloin kun tehdään ikäviä päätöksiä, se yhteiskunnallinen eheys on aina koetteilla, koska joku häviää. Sen vuoksi on hyvin tarkkaan katsottava, että kukin on mittansa mukaan, mahdollisuuksiensa mukaan niissä talkoissa mukana. Jokainen kykynsä ja mahdollisuuksiensa mukaan. Tämä varmasti tarkoittaa sitä ilman muuta, että hyvinvoivat ovat niissä talkoissa mukana. Mä toivoisin ajateltavan vähän samalla tavalla kuin itse ajattelen, että onkohan se niin, että hyvinvoivan kannalta, jos minun oloni ovat hyvin, varmin tapa turvata myöskin tulevaisuudessa se oma hyvinvointinsa on se, ettei lähellä ole ollenkaan pahoinvointia. Eli olla mukana niissä talkoissa. Pitkän päälle se on juuri näin. Suomen vahvuus on meidän eheytemme, meidän vakaa yhteiskuntamme, ja sitä ei kannata missään olosuhteessa vaarantaa.
koska se on tulevaisuudessa valitettavastikin, joudun toteamaan valitettavasti, se on kilpailukykyasia. Vakaassa yhteiskunnassa asiat toimivat ja siellä on helppo talouden toimijoiden toimia. Valitettavasti sen vuoksi siitä tulee kilpailukykytekijä, että kaikkialla ei vallitse samanlainen vakaus kuin Suomessa tai Pohjoismaissa. Meidän kannattaa siitä asiasta pitää kiinni. Tänä päivänä kuuluu sitten merkillisiä puheita siitä, että meidän pitäisi nyt erota kaikesta mahdollisesta. Euroopan unionista, eurosta. Meidän pitäisi ottaa markka ja euro yhtä aikaa käyttöön, että niin, että joka aamu joutuu jokainen sitten vähän katselemaan, mikä on tänään vaihtokurssi, ja sitten pitäisi olla tietokone päässä, että mitä valuuttaa minä tänään käytän. Tai saako naapuri palkkansa eurona, minä eläkkeeni markkoina, ja mihin päin niitä kannattaa minäkin päivänä vaihdella. Aivan mahdoton ajatus. Minusta suorastaan lapsellinen ajatus. Tarjotakaan. Mutta otetaan tämä kaikesta eroaminen vielä. Minä kysyn, että onko nyt maailma siinä asennossa? Maailmahan kutistuu tavallaan, meidän keskinäinen riippuvuutemme kasvaa jatkuvasti. Onko nyt se aika sitten sanoa, että me emme olekaan tässä maailmassa mukana ollenkaan, me olemme täällä vaan omassa keskuudessamme ja me eroamme kaikesta mahdollisesta, mistä erota voi. Ei varmasti ole se aika tänään, eikä tulevaisuudessakaan. Päinvastoin. Suomalaisilla on sen verran kanttia, että maailmalla pitää olla avoimesti mukana. Tämä ei tarkoita mitään patsastelua. Sitäkin on Suomessa nähty. Täytyy koko ajan pitää mielessä, että kansainvälistyminen ei ole mikään itse tarkoitus, vaan se on hyvä väline, mutta ei itse tarkoitus. Se on hyvä renki, mutta ei missään tapauksessa isännäksi asti. Ja suomalaisten on osattava tehdä myöskin se, jonka jokainen muukin kansakunta kansainvälisessä kanssakäymisessä tekee. Kohtuudella ajaa omia etujaan. Kun kaikki muutkin niin tekevät, myös suomalaisten on osattava se tehdä. Me voimme olla hyväntekijöitä, kyllä, mutta kyllä meidän taustalla on muistettava aina myöskin Suomen ja suomalaisten etu. Se on tärkeä asia. Hyvät ystävät, taisin jo viimeksi täällä Kuopiossa puhua siitä asiasta, joka minua eniten tällä hetkellä huolestuttaa, mutta otan lyhyesti esiin sen. Se on tosiasia siitä, että meillä nuoria ja lapsia syrjäytyy. Me muistamme kaikki, miten pääministeri Vanhanen aikanaan totesi, että me tarvitsemme lisää lapsia. Sen jälkeen me olemme kuulleet, että 50-60 000 nuorta ja lasta onkin kokonaan syrjässä yhteiskunnasta. Ei heitä näy edes työttömyyskortistoissa. He ovat täysin ulkona. Minä vaan kysyn, että kuka toimii omassa elämässään sillä tavalla, että jos kovasti jotakin tarvitsee, niin heittää sen saman tien pois. Me olemme näin tehneet. Ja siihen Suomella ei ole varaa. Itse asiassa me jokainen tarvitsemme noita nuoria. Me tarvitsemme niitä ajattelevia aivoja, hoivaavia käsiä, tekeviä käsiä tulevaisuudessa, niin kuin pääministeri Vanhanen tarkoitti. Me tarvitsemme jokaisen nuoren ja sen vuoksi meidän täytyy lopettaa tällainen kehitys, jossa yksi ikäluokka kokonaan 50 000 nuorta on ulkopuolella koko järjestelmän. Vaikka itsekkäistä syistä, koska me jokainen tarvitsemme heitä. Tätä kannattaa miettiä. Tiedän, että monet teistä ovat mukana vapaaehtoisesti joko työnsä puolesta välittömästi nuorten ja lasten asialla, tai sitten vapaaehtoisjärjestöissä, liikuntajärjestöissä, kulttuurijärjestöissä, joissa pidetään nuoria mukana. Mutta siitä huolimatta mä muistuttaisin meille kaikille, myös itselleni, että voinkohan minäkin tehdä tässä asiassa jotakin. Onko minuakin lähellä joku sellainen, joka onkin ulkona tai vaarassa joutua ulos. Joskus se nuoren polku on niin häilyvä tietyssä vaiheessa, ikävaiheessa, että varsin pienikin asia voi kääntää se oikeaan suuntaan. Pieni apu, hyvä sana, kannustus, ihan mitä tahansa, keneltä tahansa, voi ratkaista aika paljon. Pidetäänkö se mielessä? Minusta meidän kannattaa se pitää mielessä. Hyvä. Mä haluan kiittää teitä kovasti, että olette näin sunnuntai-iltapäivää uhranneet täällä
Me olemme tässä vielä kai jonkun aikaa paikalla ja tulkaa juttelemaan, jos on jotain kahdenkeskeistä. Tämä mikrofonikin on käytettävissä, jos joku haluaa yleisemmin kysyä jotakin. Mutta tältä paikalta nyt kaikille yhteisesti oikein hyvää jatkoa teille kaikille. Kiitoksia.